Miksi hoitaa remonttikohteesi lattiatyöt talkoovoimin, kun voit tilata ammattilaisen tekemään lattian valaamisen puolestasi? Oli kohteesi sitten autotalli tai teollisuushalli, leikkimökki tai kerrostalo, Betoni- ja Pumppaus Vuori Oy:llä on tarvittava osaaminen, jotta projektisi onnistuu astetta helpommin. Me teemme oikeaoppisesti kaiken kokoiset valu- ja lattiatyöt sekä betonipumppaukset erityisesti pääkaupunkiseudulla. Kauttamme saat myös valmisbetonin, erikoisbetonit sekä sorat, sepelit ja murskeet. Ammattitaitoinen henkilökuntamme taitaa lattian valaamisen kaikki vaiheet betonimassan suoraksi linjaamisesta liippaukseen. Työnjälki on tasaista ja kestävää. Betoni- ja Pumppaus Vuori Oy. Suoruutta ja sopivaa muotoa sovitussa aikataulussa. Ota yhteyttä.